Vertex G4 suunnitteluohjelma tarjoaa kattavan ratkaisun hallien teräsrakenteiden suunnitteluun. Ohjelma yhdistää tehokkaan kolmiulotteisen mallinnuksen ja älykkäät suunnittelutyökalut, joiden avulla voit luoda tarkkoja ja optimoituja teräsrakenneprojekteja. Profiilikirjasto ja apugeometria avulla voit nopeasti hahmotella runkorakenteita. Profiilien trimmaustyökaluilla saat profiilien liitokset haluamasi muotoon. Ohjelman 2D-piirustusten puolella saat 3D-mallista nopeasti tehtyä piirustuksen. Lisättyä lomakkeen. Sopivassa mittakaavassa. Ja mallissa olevista osista osaluettelon. Osien numerointi onnistui yhtä lailla nopeasti. Mallin eri profiileista saadaan tarvittava katkaisulista pituus ja kulmatiedoilla generoitua joustavasti. Profiililiitostyökalulla saat valittua profiililiitoskirjastosta sopivan liitostyypin jokaiseen profiilien liitokseen joustavasti. Ja ohjelma generoi tämän jälkeen halutun profiililiitoksen malliin. Tämä automaatio nopeuttaa suunnitteluprosessia, vähentää virheiden määrää ja parantaa kokonaisvaltaista projektihallintaa. Tehden ohjelmasta loistavan työkalun tehokkaaseen teräsrakennesuunnitteluun. Vertex FEA lujuuslaskentaoptio tarjoaa teräsrakentajille tehokkaan ja monipuolisen työkalun hallien rakenteiden optimointiin. Lujuuslaskentaoption avulla voidaan analysoida erilaisia kuormitus- ja käyttöolosuhteita, optimoida materiaalin käyttöä sekä tarkastella jännityksiä ja muodonmuutoksia koko rakenteen alueella. Hallien koko teräsrakennesuunnitteluun voidaan käyttää avuksi yhtä lailla apugeometriaa erilaisten jigien avulla. Näin saadaan aikaiseksi erilaiset alikokoonpanot, joista varsinainen koko hallin teräsrakenne sitten muodostuu. Yhtä lailla koko hallin teräsrakenteesta voidaan tehdä yksityiskohtaiset piirustukset tarpeiden mukaan. Ohjelman ominaisuudet antavat myös mahdollisuuden erilaisten mittaohjautuvien hallien kokoonpanojen tekemiseen. Tämä mahdollistaa suunnittelussa isojakin aikasäästöjä, jos samaa mallia käyttäen voidaan muodostaa uusia variaatioita vaihtamalla päämittojen arvoja.
Ohjelman pohjadokumenttitoiminto antaa mahdollisuuden tallentaa hallin perusrunkorakenteesta pohjatiedoston. Kun halutaan tehdä uusi variaatio eri mitoilla samasta hallin rakenteesta, haetaan hallin pohjatiedosto pohjaksi uudelle hallille ja annetaan sille uusi tunnus. Tämän jälkeen annetaan uudelle mallille mittataulukossa halutut mitat. Päivitetään piirustus, jonka aikana myös osaluettelo päivittyy uusien mittojen mukaan. Myös katkaisulistat saadaan päivitettyä uusia mittoja vastaavaksi.